Tämän videon tarkoituksena on auttaa sinua tunnistamaan ja aktivoimaan lantiopohjalihaksia. Lantiopohjalihakset ovat ryhmälihaksia lantion alueella, jotka huolehtivat virtsaamisen ja ulostamisen säätelystä sekä seksuaalitoiminnoista. Raskaana olevan kohtu aiheuttaa painetta lantiopohjalihaksistoon, lisäten riskiä lantiopohjalihasten häiriöihin, kuten virtsan ja ulosteen karkailuun sekä gynekologiseen laskeumaan. Toimivin ja tehokkain ennaltaehkäisykeino lantiopohjan toiminnan häiriöiden kehittymiselle on lantiopohjalihasten aktivointi, vahvistaminen ja rentouttaminen niin raskauden alussa, edetessä kuin synnyttämisen jälkeenkin. Tässä videossa opettelemme tunnistamaan lantiopohjalihakset. Tämän toteuttamiseen et tarvitse apuvälineitä. Asetu selin makuulle jalat koukussa. Voit laittaa kätesi vatsan päälle, jotta tunnet, etteivät vatsalihakset lähde samanaikaisesti jännittymään. Aloita tunnistaminen rentouttamalla lihakset. Sisäänhengityksellä alavatsa pullistuu ja istuinkyhmyt erkanevat toisistaan. Uloshengityksellä aktivoi peräaukkoa, virtsaputken suuta ja emätintä. Vedä niitä kevyesti kuin pillillä ylöspäin kohti napaa. Tunne, kuinka hissi nousee ylöspäin. Pyri pitämään vatsa, jalat ja pakarat rentoina supistuksen aikana. Sisäänhengityksellä rentouta lihakset. Tunne, kuinka kuvitteellinen hissi laskeutuu alaspäin. Huomioi rentoutuksessa myös selän, hartioiden ja kasvojen rentoutus. Jos sinulla on haastavaa tunnistaa lantionpohjalihakset, voit ottaa 1 tai 2 puhdistettua sormea, laittaa ne emättimeen 3-6 cm syvyyteen. Supista lantiopohjan lihaksia niin, että tunnet puristuksen tunteen sormessasi. Voit kuvitella pidettäväsi virtsaa tai ulostetta. Pyri pitämään vatsa, jalat ja pakara rentoina supistuksen aikana. Kun päästät lantiopohjan rentoutumaan, sinun tulisi tuntea puristuksen vähenevän ja koko lantiopohjan laskeutuvan alaspäin. Lantiopohjalihasten treenaamisen aloittamisessa on hyvin tärkeää, että aloitus tehdään vähitellen lisäten. Kun olet saanut tuntumaan lantiopohjaan, voit alkaa tekemään aktivointiharjoituksia esimerkiksi arjen askareiden lomassa, kuten hammaspesun yhteydessä. Näin kehosi tottuu ja voit siirtyä nopeus- ja voimaharjoitteisiin. Lantiopohjalihasten kestovoimaharjoitukset. Kun olet saanut tuntumaan lantiopohjaasi sekä oppinut rentouttamaan lantiopohjasi, voit alkaa harjoittelemaan supistuksen pituutta ja tehoa. Harjoitteita voi tehdä selinmakuulla istuen ja seisten. Asettaudu itsellesi sopivaan asentoon. Tehden aluksi 5 sekunnin mittaisia kestovoimaharjoituksia. Puristuksen tulee olla lempeä, noin 20-30% maksimitehosta. Supistuksen jälkeen tulee aina 10 sekuntin tauko. Aloitetaan supistamalla peräaukkoa, virtsaputkea ja emätintä tuoden niitä toisiaan kohti. Hae lantiopohjalihaksiin pientä imun tunnetta. Ja rentoutus. Rentouta lihakset ja hengitä tilaa lantion pohjaan. Ja jälleen kevyt supistus. Ja supistuksen jälkeen pito. Ja rentouta. Ajatellaan tila lantion pohjaan saakka ja annetaan alavatsan pyöristyä. Ja sitten kevyt supistus. Supistuksen jälkeen pito. Ja rentouta. Jälleen ajatellaan tila lantion pohjaan saakka. Ja sitten kevyt supistus. Supistuksen jälkeen pito. Ja rentouta. Anna alavatsan pullistua ja istuinkyhmyjen erkaantua toisistaan. Ja sitten viimeisen kerran kevyt supistus. Ja pito. Ja rentouta. Anna alavatsan pullistua ja istuinkyhmyjen erkaantua toisistaan. Ennen maksimivoimaharjoitusta voit pitää pienen tauon.
Lantiopohjalihasten maksimivoimaharjoitukset. Kun kestovoimaharjoitukset ovat alkaneet sujumaan, voidaankin siirtyä maksimivoimaharjoituksiin. Maksimivoimaharjoituksissa supistetaan lantiopohjalihaksia niin voimakkaasti kuin kyetään 5 sekunnin ajan. Sitten supistus. Ja rentouta. Hengitä rauhallisesti ja ajattele tila lantion pohjaan saakka. Ja sitten taas supistus. Ja pito. Ja rentoutus. Hengitä muutama kerta sisään ja ulos. Ja sitten taas voimakas supistus ja pito ja rentoutus. Hengitä muutaman kerran sisään ja ulos. Ja viimeisen kerran supistus ja pito ja rentoutus. Lantiopohjalihasten nopeusvoimaharjoitukset. Seuraavaksi teemme nopeusvoimaharjoituksia. Supistus aloitetaan aina peräaukosta edeten virtsaputkeen ja emättimeen. Tarkoitus on aktivoida lantiopohjalihaksia mahdollisimman nopeasti ja päästää rennoksi. Aloita supistamalla voimakkaasti ja rentouta. Pidetään välissä 10 sekunnin tauko ja annetaan lihasten rentoutua. Ja jälleen voimakas ja nopea supistus ja rentouta. Ja jälleen voimakas ja nopea supistus ja rentouta. Ja viimeinen voimakas ja nopea supistus ja rentoutus. Lantiopohjalihasten rentoutusharjoitus. Lopuksi tehdään vielä lantiopohjalihasten rentouttava harjoitus. Asetu leveään syväkyykkyyn. Jos asento tuntuu hankalalta, voit harjoitella tuettua kyykkyä esimerkiksi portaiden tai pienen jakkaran päällä. Kyykyssä lantio avautuu ja lantiopohjan lihakset luonnostaan rentoutuvat. Voit tässä hetken aikaa istuskella ja keinutella puolelta toiselle. Nyt kun olet tehnyt kesto-, maksimi- ja nopeusvoimaharjoituksia, voit ottaa ne käyttöön arkisissa toiminnoissa. Voit tehdä harjoitteita supistamalla lantiopohjalihaksia esimerkiksi hampaidenpesun yhteydessä tai muussa toistuvassa arkisessa tilanteessa. Muista, että lantiopohjalihasten rentouttaminen on yhtä tärkeää kuin niiden aktivoiminen ja vahvistaminen. Lantiopohjalihasten treeni tulisi aina päättää rentouttamiseen, esimerkiksi syväkyykyllä tai pyöritellen ja keinutellen lantiota puolelta toiselle tai eteen ja taakse jumppapallon päällä. Myös meditaatio rentouttaa lantion pohjaa.